Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Jee! Yeah. Mä oon miettinyt, että mä haluaisin tehdä tällaisen videon, missä mä puhun asioista, mitkä mä tekisin eri tavalla somessa nykyään. Ja näitä asioita on useampi, mutta yksi näistä asioista on sellainen, että se on useammin mun mielen päällä kuin nämä muut asiat. Syynä siihen on varmaan se, että se kaduttaa mua kaikista eniten näistä asioista, mutta se on myös ollut kaikista opettavaisin kokemus ja kokonaisuus, koska se on aika iso kokonaisuus. Ja mä päätinkin, että mä teen tästä yhdestä asiasta nyt tällaisen erillisen videon, koska tähän liittyy niin paljon kaikkea, ja tää on oikeesti muuttanut mua tosi paljon ihmisenä. Eli nyt on vuorossa story time. Silloin kun mä muutin Helsinkiin, niin siinä oli tosi monella tapaa tunteet pinnassa, koska ensinnäkin mä olin 18V silloin, ja mulla oli ollut isoin haave se, että mä pääsisin joskus muuttamaan Helsinkiin. Ja etenkin jostain 16-vuotiaasta asti mä olin miettinyt sitä tosi paljon. Tohon aikaanhan ei oikeastaan tunnettu sanaa some, ainakaan niin kuin siinä määrin, missä nykyään ei tiedetty, että mitä on tubettaminen ja blokkaajat ja näin pois päin. Tiedän olevani hyvin vanha. Mutta tuolloin mä olin siis kirjoittanut 3 vuotta mun blogia jo, ja mun otti sitten yhteyttä tällainen blogiverkosto. Blogiverkostot oli hyvin erilaisia silloin, koska oli olemassa tyyliin vain tämä yksi blogiverkosto, ja he halusivat mut heidän verkostoon blokkaajaksi. Mähän olin tietenkin ihan innoissani siitä, koska mä olin 3 vuotta tosiaan tehnyt mun blogia, ja mä olin panostanut jo silloin siihen tosi, tosi paljon, ja mä olin tehnyt sitä harrastuksena. Mutta nyt tää tarkoitti siis sitä, että siitä, niin kuin mitä mä oon tehnyt harrastuksena 3 vuotta, että siitä aletaan maksamaan mulle. Silloin maksettiin vielä kuukausipalkkaa, eli nykyään ei kyllä enää missään verkostoissa, ainakaan mun tietoni mukaan, makseta kuukausipalkkaa, vaan maksetaan niin kuin korvaus tällaisista yhteistyössä toteutetuista kampanjoista eri yhteistyökumppanien kanssa, mutta tuohon aikaan toimittiin eri tavalla, eli mulla alettiin maksamaan oikeasti kuukausipalkkaa siitä, että mä kirjoitan mun blogia. Ylipäätään mä olin tosi innoissani siitä, kun mä pyydettiin siihen blogiverkostoon, koska siellä oli paljon sellaisia blokkaajia, joita mä olin seurannut monta vuotta, ja oli siistiä, että jotenkin mun blogi oli yhtäkkiä niin kuin siellä näiden blogien joukossa. Ja silloin blogiverkostoissa oli just ehkä se 10, maks 20 blokkaajaa. Mut vielä enemmän innoissaan mä olin siitä, että tää tarkoitti sitä, että mä vihdoin pystyin muuttamaan Helsinkiin, koska mulla oli työ, josta mä saan kuukausipalkkaa, niin mulla oli vihdoin rahaa muuttaa Helsinkiin. Ja sen lisäksi, että se oli ollut mun isoin haave, että mä pääsin muuttamaan tänne, niin sen lisäksi tuolta blogiverkostosta sit kerrottiin mulle, että mun kannattaa muuttaa Helsinkiin, että se edistää mun uraa blokkaajana, joten se entisestään vahvisti sitä mun päätöstä sitten muuttaa. Silloin kun tämä tapahtui, niin elettiin vuotta 2013 ja elettiin alkukevättä. Ja mä ajattelin tuolloin, että on fiksuinta hoitaa se muutto ennen syksyä, joskus siinä kesän tienoilla, koska mun tarkoitus oli jatkaa ne mun opiskelut loppuun sit Helsingissä, joten on hyvä, että mä en muuta sit kesken lukuvuoden, vaan käyn ne sen vuoden loppuun siellä Oulussa, ja sitten muutan sen jälkeen vasta Helsinkiin. Ja tämän lisäksi mä olin kuullut paljon pelotteluja siitä, että Helsingistä on aivan mahdotonta saada yksiötä tai 2 silloin elokuun aikaa, koska niin moni muukin on muuttamassa silloin Helsinkiin opiskelemaan. Mutta vielä ennen mun muutta oli ratkaistavana yksi iso ongelma, ja se ongelma oli se, että mun täytyy löytää itselleni koulu täältä Helsingistä, missä mä voisin sitten jatkaa mun vaatetusalan opinnot loppuun, koska mun opettaja, mun äiti, oikeastaan kaikki mun läheiset oli sanonut sitä, että ei ole mitään järkeä, että mä jättäisin mun koulut kesken, kun mä olin tossa vaiheessa opiskellut jo 2 vuotta vaatetusalaa, ja mä tiesin sen itsekin, että on hyvä käydä koulut loppuun. Ja mä laitoinkin sitten sähköpostia erääseen kouluun, ja sieltä vastattiin tosi nopeasti, että mä pääsen heille opiskelemaan, mutta mun täytyy tehdä sellainen portfolio, mistä sitten näkyy se mun kaikki osaaminen, että mä kerään siihen niin kuin kaiken, mitä mä oon oppinut koulussa, ja ylipäätänsä silleen, että se on sellainen niin kuin esitys kaikesta mun osaamisesta liittyen vaatetusalaan. Tämän lisäksi he halusivat, että mä suoritan muutamia kursseja,
koska vaikutusalan opinnot etenee sillä tavalla, koska mä olin siis ammattikoulussa, niin etenee sillä tavalla, että ensin valmistetaan hame ja opetellaan se hameen valmistaminen ja sit siitä siirrytään paitaan, sitten housuihin ja blazeriin, eli aina niin kuin vaikeampiin vaatekappaleihin. Eli tavallaan se yksi kurssi aina koostuu siitä yhden vaatteen valmistamisesta. Miksi musta tuntuu, että aina kun mä oon kuvaamassa videota, niin mulla tulee ruokatilaus. Siinä koulussa, missä mä sillä hetkellä opiskelin, oli kuitenkin ollut hieman erilainen se oppimisjärjestys, joten tästä syystä ne siis halusivat, että mä suoritan muutamia kursseja, jotta mä olisin sitten samassa vauhdissa tämän koulun, minne mä hain, niin niiden kakkosvuoden opiskelijoiden kanssa, koska mä olisin sitten jatkanut niiden kanssa sinne kolmannelle vuodelle sitten syksyllä. Mutta tosiaan silloin elettiin jo alkukevättä. Mä kävin silloin kaksoistutkintoa, joten mulla oli ne lukion koeviikon kokeet. Tämän lisäksi mulla oli sitten vaatetusalan opintojen kaikki perusnäytöt ja kurssit sun muut. Ja tämän lisäksi mä sitten kävin näitä kursseja itsenäisesti, jotta mä olisin samassa vauhdissa niiden kakkosvuoden opiskelijoiden kanssa siellä niin kuin tulevassa koulussa. Ja sitten tein sitä portfolioa, mikä oli oikeasti aika iso töinen homma. Se kevät oli siis suorastaan aivan kaoottinen ja mä en varmaan nukkunut siis paria tuntia enempää silloin, koska mä tiesin, että mun on pakko saada nämä kaikki asiat hoidettua, jotta mä pääsen muuttamaan. Mulla oli luvattu se opiskelupaikka sähköpostilla, joten mun lisäksi myös mun opettaja ja mun vanhemmat ajatteli, että se on niin kuin täysin pitävä lupaus. Joten totta kai mä aloin sitten etsimään asuntoa Helsingistä, etenkin kun mä tiesin etukäteen, että se ei tule olemaan mikään täysin helppo homma. Tai no, se oli niin kuin helppo osuus, että mä löysin paljon ihania kivoja asuntoja, mitkä sopis mulle. Mutta ongelma oli se, että mä en saanut mitään niistä asunnoista. Mä tiesin, että se osittain ainakin johtuu siitä, että mä oon paljon huonommassa asemassa muihin asunnon hakijoihin verrattuna, koska mä en päässyt katsomaan sitä asuntoa paikan päälle. Joten sen takia mä sit pyysin Valtteria ja sitten mun yhtä ystävää myös käymään näytöissä mun puolesta, mutta sekään ei auttanut. Sitten kerran mä olin puhelimessa yhden välittäjän kanssa, sitten mä kysyin suoraan siltä, että onko mun oikeasti mitään niin kuin mahdollisuutta saada asuntoa Oulusta käsin, kun mä en pääs sinne näyttöihin, niin sit se välittäjä vastasi suoraan, että se on täysin mahdotonta, tai ainakin lähes mahdotonta. Koska mä luulin mun opiskelujen järjestyneen pääkaupunkiseudulle, niin mä olin jo silloin aiemmin keväällä järjestänyt itselleni kesätyöpaikan, tai oikeastaan se oli tällainen palkallinen harjoittelu yhdessä PR-toimistossa, koska mä ajattelin, että sit kun mä muutan Helsinkiin, niin vaikka mun nyt, tai mä sain niinku kuukausipalkkaa blogin kirjoittamisesta, niin mä tiesin, että kuitenkin se muutto tulee syömään paljon rahaa, koska mulla ei oo hirveästi mitään huonekaluja itsellä muuta kuin tyyliin sänky, joten sitä rahaa tulee menemään siinä muutossa. Sen lisäksi, että mä ajattelin, että mä saan tuosta harjoittelusta ekstra rahaa, niin sen lisäksi mä ajattelin, että siitä saa myös hyvää kokemusta ja kontakteja. Sitten toukokuun lopussa mulla ei tosiaan edelleenkään ollut asuntoa, mutta mulla alkoi toi harjoittelu tai työ. Ei mun auttanut sitten mitään muuta kuin vaan pakata mun matkalaukku ja lähteä Helsinkiin. Ja etenkin kun se välittäjä oli sanonut mulle aiemmin sen, että mä en tuu saamaan asuntoa Oulusta käsin, joten olisi ollut aivan turha jäädä odottamaan Ouluun sitä, että mä saisin asunnon. Mun äiti oli aika epäuskoinen koko ajan ton mun muuton suhteen, nimittäin aina kun mä puhuin siitä tai jotain niinku siihen liittyvää, niin mun äiti oli aina silleen, että sä oon muuttamassa yhtään mihinkään. Ja mä olin silleen, että onhan. Että kyllä mä oon muuttamassa. Sitten yleensä se keskustelu sitten päätyi siihen, mä alettiin keskustelemaan jostain muusta. Ja tuolla muuttopäivänä mä muistan, kun mä olin koko sen päivän, mä kuuntelin mun CD-soittimesta jotain mun suosikkibiisejä. Ja mä olin sitten pakkaamassa siellä mun huoneessa mun tavaroita sellaiseen pieneen matkalaukkuun. Ja kun se matkalaukku oli pieni, niin mulla kesti tosi kauan aikaa pakata, kun mä olin vaan silleen, että okei, että niinku, et monetko sukat mä nyt oikeasti tarvitsen. Koska sinne matkalaukku ei mahtunut ihan hirveästi, mä yritin miettiä silleen, että mikä on niinku hyödyllistä. Kun mä olin saanut mun matkalaukun pakattua, niin mä menin sen matkalaukun kanssa siihen olkkariin. Ja sitten muistan, kun äiti istui siinä sohvalla. Ja sitten se katsoi mua silleen ja vuorotellen mua ja sitä matkalaukkua silleen, että vähän niin kuin
että miksi sulla on toi matkalaukku. Ja mä olin silleen, että meidän täytyy lähteä nyt juna-asemalle, että mun lähtee nyt juna sinne Helsinkiin, että mä nyt muutan sinne. Ja sitä äiti oli edelleen silleen, että höpö höpö, että heitä pois tommoset, että et sä oo muuttamassa yhtään mihinkään. Ja mä olin silleen, no on, että mulla on siellä työhää ja mulla on mun tavarat nyt tässä matkalaukussa ja mulla on niinku junaliput ostettuna, että mä oon nyt oikeasti lähdössä. Ja oikeasti, kun mä edes mietin mun äidin ilmettä, se oli oikeasti sydäntä särkevää, niin kuin, koska äiti katsomaan just sillä ilmeellä, että nyt mun pieni naakanpoikainen muuttaa pesästä. Tuolla on 2013 toukokuussa, me oltiin Valtterin kanssa oltu yhdessä vuosi, ja mä olin saanut Valtterin vanhemmilta luvan, että mä saan asua niillä 2 viikkoa. Ja mä elinkin sitten sellaista rytmiä, että mä menin aamulla töihin sinne PR-toimistoon, ja sitten niiden töiden ohessa mä yritin laittaa hakemuksia kaikkiin mahdollisiin vuokra-asuntoihin, ja sitten olla yhteydessä välittäjiin. Sitten työpäivän jälkeen mä menin käymään kaikissa mahdollisissa näytöissä, koska mä tiesin, että 2 viikon päästä mulla ei ole paikkaa, minne mä menen nukkumaan. Reilun viikon ajan mä olin elänyt tällaista rytmiä, kun mulla oli sitten haastattelu sinne kouluun, minne mun piti päästä jatkamaan mun opiskeluja. Ja tosiaan sähköpostien perusteella kaikki oli olettanut, että tää on niin kuin jo ihan päätetty juttu ja sovittu juttu, että he ottaa mut sinne opiskelemaan, joten mä ajattelin, että on enemmän, ja niissä sähköposteissakin luki, että se on enemmän niin kuin sellainen, että mä menen tutustumaan siihen kouluun ja tiloihin, ja että mä pääsen tutustumaan siihen mun tulevaan opettajaan. Ja mä olin tietenkin ihan innoissani ja täpinöissäni siitä, ja mä oikeasti muistan tosi elävästi sen, kun mä saavuin bussilla, ja siinä oli niin kuin koulun edessä oli heti bussipysäkki, ja mä muistan, kun mä saavuin siihen, ja sitten mä olin kävelemässä niistä lasiovista sisään sinne kouluun, ja mä vaan katoin siinä, niin kuin, mä niin kuin oikeasti ylin pysähdyin siihen pihalle, ja katoin vaan sitä koulua silleen, että ei vitsi, että kannatti se kevät niin kuin oikeasti uurastaa, että mä niin kuin saavutin tämän mun yhden isoimmista unelmista, mitä mulla oli siihen aikaa. Mä hetken odotin siinä koulun aulassa, kunnes sitten opinto-ohjaaja tuli ottamaan mut vastaan. Ensimmäinen asia, mitä se sanoi mulle, oli, että en mä kyllä tiedä, että pystytäänkö me ottaa sua opiskelemaan tänne, että meillä on kyllä nyt aika täyttä. Ja mun ilme oli niin kuin kutakuinkin tällainen, koska mä olin siis tosi hämilläni siitä, koska silloin kun me oltiin vaihdettu sähköpostia tämän koulun kanssa, niin nehän on silloin jo tiennyt, että montako opiskelijaa niillä on siinä ryhmässä, mihin mä menen opiskelemaan. Ja silloin siinä on ollut tilaa, joten outoa, että nyt yhtäkkiä ei ole ollutkaan enää varmoja, että onko siinä ryhmässä tilaa. Tämä opo vei mut sellaiseen koulun kokoustilaan, ja sinne pienen huoneeseen tuli sit myös se opettaja, tai se josta olisi tullut sitten se mun ryhmän ohjaaja, eli pääasiallinen opettaja myös. Ja se oli siis sellainen pieni huone, siinä oli tyyliin 6 paikkaa siinä pöydän ääressä. Ensimmäisenä me käytiin sit läpi mun saavutuksia, ja katsottiin sitä portfolioa, minkä mä olin heille tehnyt. Ja nämä saavutukset, mistä mä olin kirjoittanut myös tähän portfolioon, oli muun muassa se, että mä olin järjestänyt tällaisen muotinäytöksen eräälle vaateliikkeelle erässä kauppakeskuksessa, ja sitten mä olin suunnitellut Voice of Finlandiin Suvi Aallolle esiintymisasun. Eli tosiaan, kun mä olin silloin 18, niin siihen ikään nähden mä olin kerännyt tekemään tosi paljon, ja sen takia mä ymmärränkin, että niillä, tai sitten tällä opettajalla ja opolla heräsi sellainen huoli siitä, että riittääkö mulla aikaa opiskeluun. Mutta outo oli se, että ne ei nähnyt mitenkään positiivisena, vaan pelkästään negatiivisena ja aikaa vievänä asiana nämä kaikki asiat, mitä mä olin sitten listannut tuohon portfolioon. Ja ne ihan suoraan kysyikin, että jääkö sulla aikaa edes opiskelulle. Ja mä huomasin aika pian sen, että tämän opettajan ja opon suhtautuminen muhun on tosi negatiivinen. Ja jossain vaiheessa tämän opettajan ja opon käytös alkoi tuntumaan jo tosi oudolta, ilkeältä ja oikeasti tosi pahalta. Ja se, että se ei ollut enää jossain vaiheessa kritiikkiä, vaan jossain vaiheessa se muuttui jo kiusaamiseksi. Tuohon aikaan mä olin vasta ollut työreissulla Nykissä ja kirjoittanut siitä myös blogiin. Tää opettaja ja opo otti sitten tämän reissun esiin ja sanoi, että ne ei voi ottaa
tänne koulun opiskelijaa, joka lähtee kesken kouluviikon nykiin. Ja mä koitin siinä sitten selittää, että tämä reissu oli viikonlopun yli, eli mä olin 2 päivää pois koulusta, ja näistä sitten tämä toinen päivä, torstai, oli helatorstai, eli se oli vapaa päivä. Ja ennen tätä reissua mä sitten olin jäänyt koulun jälkeen tekemään niin kun etukäteen sisään sitä päivää, minkä mä olin sitten koulusta pois. Sitten kun mä olin just saanut selitettyä niin kun tämän asian, niin sitten sen jälkeen tämä opettaja Opo otti esiin muotipippalot. Ja he siis käyttivät sanaa muotipippalot, joissa mä käyn. He sanoivat, että mä voisin käydä tällaisessa tapahtumissa keskellä viikkoa, koska tällaisessa tapahtumissa ilmeisesti juodaan skumppaa ja myös muita alkoholijuomia. He sanoivat, että mun täytyisi vähentää alkoholin käyttöä, koska se vaikuttaa niin kuin keskellä viikkoa myös mun koulun käyntiin. Ja mä olin jotenkin ihan järkyttynyt jo tuossa vaiheessa, ja mä yritin siis mä muistan edelleen mun vaan ääni silleen tärisi, ja mä olin, niin kuin sekoilin sanoista, ja olin ihan silleen, että kun mä en oikeastaan hirveästi käytä alkoholia, ja noita tapahtumia, niitä on aika harvakseltaan, ja sit jos mä käyn niissä, niin mä käyn niissä koulupäivien ulkopuolella. Mä jo silloin tiesin, että toi opettaja Opo ei todellakaan olisi saanut sanoa mitään tollasta ja puuttaa mun alkoholin käyttöön, mutta mä olin jotenkin niin vaan ahistunut siinä tilanteessa, että hyvä, kun mä pystyin niin kuin edes jotain vastaamaan siihen. Musta tuntui, että ennen kuin mä olin kerennyt vastaamaan edelliseen hyökkäävään kommenttiin, niin jostain tuli jo sit seuraava hyökkäävä kommentti. He muun muassa sanoi mulle siellä, että sä näytät olevan enemmän kiinnostunut suunnittelusta. Osaatko sä edes ommella? Kuten sanottu, vaatetusalalla se opiskelu etenee sillä tavalla, että valmistetaan yksi vaatekappale kerrallaan, ja se kurssi perustuu siihen vaatekappaleen valmistamiseen, jonka yhteydessä käydään läpi niin kuin kaikki niin kuin suunnitteluvaiheet ja kaavojen piirtäminen ja ompelutekniikat ja eri kankaita myös, mitkä on sitten yleisiä niin kuin sen vaatekappaleen yhteydessä ja näin poispäin. Joten tämä opettaja ja Opo hyvin ties, että mitä mä olin kerennyt valmistamaan siihen mennessä. Jokaisesta tällaisesta työstä tai vaatteesta valmistettiin myös erikseen sellainen ikään kuin portfolio tai semmoinen kansio. Ja mulla oli myös osa näistä kansioista tuolla haastattelussa mukana, ja mä olin nostanut ne siihen pöydälle, ja ne, tai se opettaja Opo oli käynyt niitä kansioita läpi. Ja näissä kansioissa oli myös kuva siitä valmistetusta vaatteesta. Ja koska mä olin opiskellut 2 vuotta, niin mä olin valmistanut hameen, housut, paidan, lastenvaatteet, teen neulekoneella säärystimet, muistaakseni myös blazerin, jonkun asiakastyön, harjoittelussa totta kai niin kuin valmistanut vaatteita. Joten mä olin valmistanut jo monta erilaista vaatekappaletta ja käynyt niiden valmistuksen läpi, joten sen huomioon ottaen toi opettajan ja Opon kommentti oli tosi loukkaava ja alentava, ja sellaiseksi se oli myös tarkoitettu. Musta kuitenkin tuntuu, että mun täytyy jotenkin puolustella mun osaamista, joten siksi mä sit näytin tälle opettajalle ja Opolle sellaisen kansion lasten vaatteesta, minkä mä olin valmistanut, koska siinä niin kun, tai se mun opettaja oli kirjoittanut siihen kansioon tosi pitkästi siitä, että kuinka hyvää laatua mä teen, että niin kun laadun puolesta se vaate on niin kun aivan täyskymppi, tai itse asiassa 3, koska se oli meillä paras arvosana. Mutta mä kuitenkin sain siitä lastenvaatteesta 1 sen takia, että koska mä olen ollut aina perfektionisti, niin mä hion ja hion ja hion ihan loppuun asti. Ja mä muistan, että siinä lastenvaatteessakin mä niin kuin yhtä sellaista nappia tyyliin ompelin aina uudestaan ja uudestaan, koska mä halusin, että se näyttää mahdollisimman siistiltä. Ja tästä syystä, tai muun muassa niin kuin tästä syystä, mä sit palautin sen mun työn opettajalle 2 päivää myöhässä, ja tästä syystä mä sit sain sen 1. Tää mun opettaja oli kirjoittanut siihen arviointiin, että just sen, että niin kuin työn laatu aivan täysin virheetöntä ja niin kuin todella upeaa, ja niin kuin, et mä en muista mitä siinä tarkalleen oli, mutta niin kuin oikeasti ylisti mun kädenjälkeä ja muuta, mutta sitten sanoi, että hän ei voi kuitenkaan antaa tästä 3, vaan 1 sen takia, että tää oli 2 päivää myöhässä. Tää Opo ja opettaja
ei tietenkään sitten mitenkään reagoinut näihin kehuihin, vaan he sitten oli silleen, että sulla on siis ilmeisesti tapana myöhästellä aikatauluista. Ja sitten mä yritin jotain niin kuin mumista silleen, että joo, ja että se onkin se syy, miksi mä haluan vielä jatkaa mun opiskelun loppuun, että mä haluan oppia lisää, tai mä haluan niin kuin oppia ylipäätänsä niin kuin nopeammaksi niissä työvaiheissa, kun valmistetaan vaatetta, ja ylipäätänsä niin kuin aikatauluttamaan mun omaa työntekoa ja ajankäyttöä paremmin. Mä, mun opettaja ja mun vanhemmat oltiin oltu siinä uskossa, että mä menen vaan tutustumaan tuohon kouluun, mutta yhtäkkiä mä olinkin sitten pienen huoneen nurkassa kahden aikuisen ihmisen loukattavana. Ja mun on jotenkin vaikea tässä, kun mä niin kun oon nyt sanonut tässä näitä asioita, mitä tää opoja opettaja mulle sano, niin ei edes esittää niitä yhtä silleen hyökkäävästi, miten ne siinä tilanteessa, ne asiat mulle, tai niin kuin kysymykset, jos niitä voi edes siksi kutsua, niin esitti. Ja muistan, että mä vaan pidättelin mun kyyneleitä siinä loppuvaiheessa. Mua hävetti, että mä olin ylipäätänsä niin kuin tullut sinne, että mulla oli jotenkin myös silleen nolattu olo, että ihan niin kuin mulla olisi jotenkin järjestetty ansa, siltä se tuntui silloin. Ja ennen kuin mä sitten pääsin pois tuosta tilanteesta, niin sitten se opettaja sanoi mulle, että sä vaikutat aika villiltä, että mä en halua sua pilaamaan mun luokan hyvää niin kuin ryhmähenkeä, että mulla on aika rauhallinen luokka ja ehkä vähän sellainen hiljainenkin luokka nytten, että mä en halua niin kuin sua siihen ryhmään. Että Eli sen lisäksi, että mun ammattitaitoa ja kahden vuoden opiskeluja kyseenalaistettiin, niin sitten myös mun luonne sai arvostelua osakseen. Mä muistan, että mä vaan nyökyttelin ja sitten keräsin samalla mun kansiot siitä pöydältä mun laukkuun ja samalla mun itsetunnon ja kävelin niistä koulun ovista ulos siinä eessä olevalle bussipysäkille ja sitten mä vaan oikeasti räjähin itkuun, koska mä olin koko ajan vaan pidätellyt oikeasti mun kyynelkanavia, niin mä vaan siis suorastaan räjähdin itkuun siinä ja muistan, että siinä oli jotain ihmisiä niin kuin siinä bussipysäkillä, mutta mä olin vaan silleen, että mua ei niin kuin, tai mä en oikeastaan edes miettinyt siinä tilanteessa, mulla oli vaan niin huono olo, että mä en niin kuin yhtään miettinyt sitä silleen, että olisi noloa, että jos joku näkee mut itkemässä. Ja mä vaan mietin siinä bussipysäkillä, että nyt mulla ei olekaan opiskelupaikkaa, minkä mä luulin, että mulla on. Ja sit mä päätin soittaa mun opettajalle, koska mä en tiennyt, että kelle mulle soittaa, ja se oli ollut aika paljon tukena ja apuna tossa koulupaikan vaihdossa ja tossa niin kun, muuttoprosessissa ja näin. Sitten se mun opettajatyliin vastasi niin kun sillä tavalla, että totta kai sekin oli ihmeissään, mutta se oli vaan silleen, että harmi, ja että ei ole niin kun muuta vaihtoehtoa kuin, että mä tuun Ouluun takaisin ja jatkan sitten syksyllä mun opiskelut loppuun Oulussa. Kuten voitte arvata, niin se ei todellakaan ollut se asia, mitä mä haluan kuulla, tai että se ei niin kun siinä hetkessä etenkään tuntunut semmoiselta lohduttavalta, vaan mä tyyliin räjähin vaan kahta kovempaa itkemään. Mua harmittaa, että mä olin tuolloin 18, eli tosi nuori vielä, enkä mä uskaltautunut sit puuttua ton opettajan ja opon käytökseen, vaikka mun todellakin olisi pitänyt. Ylipäätään se, että mulla oli luvattu opiskelupaikka kirjallisena sähköpostitse, ja sitten se peruttiin siinä vaiheessa, kun mä olin jo järjestänyt mun elämän pääkaupunkiseudulle. Toisekseen näiden kahden aikuisen ihmisen käytös tuona tutustumispäivänä tai tuossa haastattelun tilanteessa tai kiusaamistilanteessa, niin se oli niin kuin täysin loukkaavaa ja epäsopivaa. Sitten vielä ne perättömät kommentit mun alkoholin käytöstä. Tuossa koko niin kuin jutussa oli niin monta asiaa väärin, että mua harmittaa se, että mä en osannut toimia niin kuin siinä tilanteessa tai sen jälkeen ton tilanteen vaatimalla tavalla, koska mä olin liian nuori ja tietämätön siihen. Tossa iässä vielä ajattelee silleen, että ei niin kuin, tai vaikka mä olin 18 ja silleen aikuinen, niin mä en koe kuitenkaan todellakaan, että 18-vuotias on todellakaan aikuinen, tai mä itse koin itseni kuitenkin
hyvin vahvasti lapseksi vielä silloin, ja jotenkin näin jälkikäteen ajateltuna. Mun mielestä niin kuin 18-vuotias on vielä lapsi. Jotenkin tossa iässä vielä ajattelee silleen, että aikuisille ihmisille, että niille ei voi kuin vaan nyökytellä, että vaikka ne kohtelis sua väärin, niin sitä vaan ajattelee silleen, että no tällä asialla ei voi mitään, että näin ne sanoo. Ja etenkin vielä tollasessa, että jos on vaikka just joku opettaja tai tollainen, että on tollainen auktoriteettiasema, niin silloin sitä ajattelee vaan, että ei voi mitään. Onneksi ton tilanteen jälkeen kuitenkin asunnon etsinnän suhteen alkoi onnistaa, nimittäin mä olen laittanut tori.fihin ilmoituksen, että mä etsin asuntoa, eli tällaisen avoimen hakemuksen, ja sitä kautta itse asiassa tuli aika paljon yhteydenottoja. Sitten tällai nuori nainen laittoi mulle viestiä, että sillä on sellainen tilanne, että hän on muuttamassa, tai haluaisi muuttaa pois omasta vuokra-asunnostaan, mutta hän ei voi muuttaa sitä pois, koska sillä on niin kuin sopimus kesken, mutta se oli vissiin saanut sovittua sen vuokranantajan kanssa, että jos hän löytää niin kuin hänen tilallensa uuden vuokralaisen, niin sitten hän saa muuttaa kesken sen vuokrakauden. Me sitten sovittiin, että mä tuun katsomaan sitä kämppää, ja mä menin katsomaan sitä kämppää, ja no se kämppä ei ollut ihan täysin sellainen, mitä mä olisin ehkä silleen välttämättä halunnut, mutta mä olin silleen, että okei, että sijainti on hyvä, ja ylipäätänsä silleen, että mä nyt vaan tarvin jonkun asunnon, että mulla ei kohtaa paikkaa, mihin menen nukkumaan. Me sovittiin, että mä otan sen asunnon, ja koska tätä koko hommaa hoidettiin ihan muutaman päivän niin kuin varoitusajalla tai tällaisella ajalla, niin sitten siinä kohtaa vuokrasopparit jäi esimerkiksi tekemättä. Ja ylipäätänsä toi oli ensimmäinen asunto, mitä mä olin vuokraamassa, joten mä en tiennyt, että miten tuollaisessa tilanteessa normaalisti hoidetaan, missä vaiheessa ne sopparit kirjoitetaan, millaiset ne sopparit on, tai mitään tällaista. Kun mä sain tämän asunnon, niin mä aloin sitten heti järjestämään mun muuttoasioita, eli mä pyysin sieltä PR-toimistosta yhden päivän vapaaksi, jotta mä voin olla pidennetyn viikonlopun Oulussa ja järjestää tätä muuttoa ja pakata mun tavarat, ja sitten, että mä voin tuoda mun äidin kanssa, peräkärryn kanssa mun tavarat sieltä Oulusta Helsinkiin. Tämän lisäksi, että mä olin sopinut tämän PR-toimiston kanssa, että mä saan päivän vapaaksi ja että miten mä sen sitten korvaan ja missä vaiheessa ja näin poispäin, niin sen lisäksi mä olin ostanut junaliput ja junaliput tai niiden niin kuin hinta oli mulle siihen aikaan etenkin niin kuin se oli tosi iso raha mulle. Ja sit mä olin pyytänyt mun äidiltä, että että hän pystyisi just auttamaan siinä muutossa ja tuomaan ne mun tavarat, eli hänen täytyisi ajaa se peräkärry sitten Oulusta Helsinkiin mun kanssa, niin hän oli saanut järjestettyä itsellensä sitten sen maanantain vapaaksi, koska tämä muuttopäivä oli siis sen saman viikon sunnuntaina, kun mä kävin katsomassa sitä asuntoa. Mutta sitten kun muun muassa nämä kaikki asiat oli saatu järjestettyä ja niiden kanssa oli oikeasti paljon työtä, että mä sain sumplittua yhdessä päivässä nämä kaikki asiat. Sitten mä muistan edelleen, kun mä olin siellä PR-toimistossa töissä ja mä niin kuin kesken työpäivän sain sitten tältä naiselta, joka oli niin kuin sen mun tulevan vuokra-asunnon nykyinen vuokralainen, eli kenen kanssa mä olin sopinut tästä asunnon vuokraamisesta, niin mä sain häneltä viestin. Siinä viestissä luki, että hän ei aio muuttaa siitä asunnosta, missä se tällä hetkellä asuu, koska hän oli just, kun hänellä oli ollut muuttopäivä aiemmin, niin hän oli nyt muuttopäivänä käynyt katsomassa sitä tulevaa soluasuntoa, mihin hän on muuttamassa, ja siellä opiskelijasolussa on muovimattolattia. Siinä viestissä ei ollut siis mitään sen enempää perusteluja tai pahoittelua siitä, että hän ei, tai että miksei hän ei aiokaan nyt yhtäkkiä muuttaa, vaikka oltiin sovittu tästä. Siis mä vaan muistan, kun mä istuin siellä työpaikalla sen työpöydän ääressä puhelin kädessä ja mä vaan tuijotin sitä viestiä ja olin silleen, että voiko sitä oikeasti olla todellista. Mä olin just edellisinä päivinä kieltäytynyt muutamista asunnoista, mitä mulle tarjottiin ja poistanut kaikki mun ilmoituksen netistä. Nyt mulla ei olekaan kotia, vaikka mä luulin sen jo järjestyneen. Ja oikeesti mä tunsin niinku epäonnistuneeni täysin ja mä mietin sitä, että koska mulla oli tosiaan ne junaliput jo ostettuna sinne Ouluun ja mä olin sit sopinut, että no kun mä tuun Ouluun ja sillä oli just ylppärit ja näin, että nyt kun mä oon Oulussa, niin mä voin sitten samalla, koska mä valokuvasin aika paljon siihen aikaan, että mä voin kuvata muutamien mun ystävien ylppärikuvat, niin mä vaan mietin sitä, että
että nyt mun täytyy mennä Ouluun ja vielä niin kuin nähdä just mun ystäviä ja näin, ja kun niitäkin tosi paljon niin kuin kiinnosti ja näin, että miten mulla menee ja toi koko mun muuttojuttu ja muuta, niin mä vaan mietin sitä, että tai jotenkin, mä jotenkin hävetti se, että mä olin onnistunut menettämään nyt sekä niin kuin tämän asunnon, että mä olin sitten menettänyt tämän opiskelupaikan, mikä mulla piti olla. Eli käytännössä mulla ei sitten ollut yhtään mitään Helsingissä, että mä olin oikeastaan niin kuin tyhjän päällä, paitsi että mulla oli se niin kuin kesätyö tai se harjoittelu. Samalla mua myös pelotti se ajatus siitä, että sitten kun mä tuun Oulusta takaisin Helsinkiin, niin mulla ei ole enää paikkaa mihin mennä, koska mä olin tosiaan siinä vaiheessa nyt asunut Valtterin vanhemmilla. Valtteri asui siis vielä tuolloin kotona, niin mä olin asunut siellä nyt 2 viikkoa, niin ei mulla mitään paikkaa, minne sitten mennä, kun mun pitää taas maanantaina tulla töihin Helsinkiin. Mä mietin sitä vaihtoehtoa, että olisikohan vaan kaikista järkevintä, että mä ilmoitan sinne työpaikalle, että täytyy niinku keskeyttää tämä harjoittelu, koska kuitenkin oli harjoittelu ja näin, että mun täytyy keskeyttää se, vaikka se olisikin, tai jo, niinku, olisi ollut tosi noloa, mutta mä mietin silleen, että onko mulla muita vaihtoehtoja kuin jäädä Ouluun ja asua siellä tyyliin vielä se vuosi ja käydä ne koulut loppuun tai se koulu loppuun, että mä sitten vasta sen jälkeen niin muuttaisin Helsinkiin. Ja sitten samaan aikaan myös mietin sitä silleen, että mitenköhän mun ja Valtterin suhteelle käy, koska me oltiin tosi nuoria silloin ja se vuosi jo kaukosuhdetta, mitä meillä oli ollut, niin se tuntui jo niin kuin tosi hankalalta ja raskaalta välillä. Sitten mä vaan mietin silleen, että kestääköhän meidänkään suhde niin kuin toista vuotta kaukosuhdetta. Mä luulin, niin kuin, että kaikki on niin kuin järjestyksessä. Yhtäkkiä kaikki olikin vaan niin kuin yksi iso sotku. Mun unelmat oli, niin kuin, että mä en enää niin kuin tiennyt, mistä mä niin kuin, tai mikä se mun unelma niin kuin enää tyyliin oli. Ja sitten mä myös mietin sitä, että nyt kun mä palaan Ouluun, niin äidin luokse, niin miten mä selitän tämän kaiken sille. Koska se oli jo valmiiksi tosi huolissaan musta, niin jos mä kertoisin, että mitä nyt on käynyt ja näin, niin se ei todellakaan niin kuin helpottaisi mun äitin oloa. Noi kaikki asiat, mitä oli tapahtunut, tuntuisi nyttenkin ajateltuna, että jos ne nyt kävisi, ne tuntuisi pahalta. Mutta etenkin tolloin, kun on nuori, niin tuossa iässä kaikki tollaiset asiat, ne tuntuu paljon isommilta ja paljon niin kuin pahemmilta. Sitten kun noista tapahtumista oli kulunut just muutama päivä, mä muistan, kun mä olin tullut just Ouluun, ja sit mä istuin mun vanhassa huoneessa siinä mun sängyllä, ja sit mä päätin, että mä aion kirjoittaa näistä kokemuksista mun blogiin. Mä muistan, että välillä kun mä kirjoitin, niin välillä mun niin kuin kyynelkanavat vaan aukesi, mä en edes nähnyt niin kuin enää se tietokoneen näyttöä, ja sit mä olin silleen, että okei, että mun täytyy pitää vähän taukoa, ja sit välillä taas mä olin niin raivoissani, että mä tyyli vaan huusin tyynyyn, koska mä olin vaan niin vihanen siitä, että mitä oli tapahtunut. Musta tuntui, että kaikki mun unelmat, kun ne oli just tälleen, niin kun ne oli näin lähellä, niin siinä olikin viety multa näin. Mä muistan, että tollon oli ollut jo puhetta siitä, että kuinka epäaidoksi blogit on muuttumassa. Sitten mä päätin silleen, että okei, no et nyt mä kirjoitan just sillä tavalla, kun mitä, tai että miltä musta tuntuu ja mitä mä ajattelen. Mä olin myös tohon aikaan lukenut erään kirjan, missä sitten tämä päähenkilö, että hän puhui aika rumasti, tai puhui todellakin rumasti niin kuin muista ihmisistä, mutta sen lisäksi käytti myös tosi rivoa kieltä. Ja mä ajattelin silleen, että kun mä luin sitä kirjaa, mä ajattelin silleen, että tämä on aika hauskaa, että tällä tavallakin voi kirjoittaa, että tässä on niin kuin jotenkin kivaa vaihtelua sellaiseen, että mitä mä olin aiemmin lukenut. Sitten päätin ottaa mallia siitä kirjasta, ja sit, tai niinku siitä tyylistä, että millä kirjoittaa. Enkä mä tajunnut sitä, että on niinku aivan täysin eri asia, että mitä fiktiivinen henkilö sanoo fiktiivisistä hahmoista, kuin se, mitä mä mun omalla nimellä ja omilla kasvoilla kirjoitan muista ihmisistä, jotka on todellisia. Et näiden kahden asian välillä on tosi iso ero. Mutta mä en jotenkin, mä olin silloin tosi naivi, enkä niin kuin ymmärtänyt sitä. Täytyy niin kuin vielä niin kuin korostaa, että se voi tuntua vähän hassulta silleen, että niin se ajatus siitä, että mä oon ottanut mallia kirjoista siihen, että miten kirjoittaa netissä, kun ei tohon aikaan oikeastaan ollut mitään mallia. Ja etenkin se, että jos miettii vaikka silleen, että silloin kun mä oon käynyt
koulua. Se on ollut tosi vähäistä, mitä on puhuttu esimerkiksi nettikirjoittamisesta. Että se on ollut enemmän silleen, että, no, että sinne ei kannata jakaa nimeä, puhelinnumeroa eikä osoitetta. Mutta ei oikeastaan sen enempää siitä, että miten vaikka toisista ihmisistä voi kirjoittaa. Joten se on ehkä myös osa syy, miksi mä sitten ajauduin ottamaan mallia tästä kirjasta, mikä oli todella typerää multa. Kun mä sitten sain ton postauksen valmiiksi ja kirjoitin niinku siitä kaikesta, mitä oli tapahtunut ton opiskelupaikan ja asunnon suhteen, niin sitten mä painoin julkaisen nappia valitettavasti. Ja sit myöhemmin mä kyllä poistin sen postauksen. Mutta se postaus on nyt tällä hetkellä luettavissa mun blogista. Mä laitan sen takas sinne näkyville ja mä pistän sen postauksen linkin tohon alle kuvaukseen. Niin sen voi sieltä käydä lukemassa sellaisenaan, kun mä sen silloin julkaisin. Ainoastaan sen PR-toimiston nimi on poistettu siitä postauksesta, sen PR-toimiston, missä mä silloin työskentelin. Se postaus herätti silloin paljon keskustelua, ja tässä seuraavaksi nyt muutama ote niistä hirveimmistä ja epäonnistuneimmista kohdista, niin ymmärrätte, että miksi. Sen jälkeen mentiin kokoushuoneeseen, minne tuli tämä meikäläisen mahdollinen tuleva opettaja. Napakoissa, täysin istuvissa housuissansa ja pikkutakissaan. Naamaa koristi vahva meikki, poskipunaa säästelemättä, ja viimeisen silauksen teki paksusankaiset lasit ja korot, joilla se korppu ei osannut edes kävellä. Siellä mä istuin kahta kotsillaa vastapäätä, jotka vaikutti siltä, että ne ei oikein tykännyt musta. Sen jälkeen, kun tämä opo oli hieman sortanut meitsiä, niin sitten se korppi avaa suunsa. Sä näytät olevan enemmän kiinnostunut suunnittelusta. Osaatko sä edes ommella? Kuinka helvetin idiootti täytyy olla, että ei käy katsomassa kämppää ennen kuin maksaa vuokran ja ennen kuin alkaa vuokraamaan omaa kämppäänsä pois. Ihan vitun tyhmä älykääpiä. Tuohon mun postaukseen alkoi tulla sit tosi paljon kommentteja. Osassa kommenteista oltiin niinku sitä mieltä, että mä oon kohdeltu väärin ja että hyvä, että mä tein ton postauksen ja kerroin rehellisesti niistä mun ajatuksista ja siitä, että mitä on käynyt. Ja sitten taas osassa kommenteissa oltiin sitä mieltä, että on niinku tosi väärin, että miten mä oon kirjoittanut tosta opettajasta ja oposta ja sitten tämän vuokra-asunnon naisesta. Sitten tosta postauksesta alettiin keskustella myös keskustelupalstoilla ja muissa blogeissa myös, ja suoraan sanottuna mä olin sitten niinku keskellä mun ensimmäistä somekohua. Mun ajatukset oli tosi ristiriitaiset, koska etenkin sen jälkeen, kun toi se vuokra-asunnon nainen, eli se asunto, mihin mun piti muuttaa, ja sitten se nainen päätti itse jäädä siihen asuntoon, niin tämä nainen kommentoi tuohon mun postaukseen, tai ainakin mä oletan, että hän oli hän. Tai ei voinut mitenkään todistaa, että se olisi ollut niin kuin se, tämä kyseinen nainen, mutta mä oletan, että se oli hän. Ja sen jälkeen, kun se kommentoi tuota mun postausta, niin etenkin sen jälkeen musta tuntui, että mun tunteet oli vielä enemmän jotenkin ristiriidassa ja mua kadutti tosi paljon, että mä olin tehnyt sen postauksen tai mitä mä olin sanonut siitä naisesta. Tai mulla tuli niin kuin tosi paha mieli sen puolesta, mutta sitten taas toisaalta musta tuntui silleen, että, tai mietin sitä, että onko väärin, että mä sanon ääneen nämä mun ajatukset, mitä mä oikeasti ajattelen tai miltä musta oikeasti tuntuu. Että onko tavallaan väärin sanoa niitä asioita ääneen. Että onko väärin olla salaamatta noita tunteita. Mutta sit musta tuntuu, että mä olin vielä jotenkin enemmän sotkussa mun ajatusten kanssa sen jälkeen, kun se blogiverkosto, mihin mä olin päässyt blokkaajaksi, niin sen blogiverkoston toimitusjohtaja soitti mulle ja kehui tätä postausta ja sanoi, että hyvä, että kun mä tein tällaisen postauksen ja että mun pitäisi ehdottomasti tehdä lisää tämän kaltaisia postauksia, koska blogiverkoston kävijämäärät oli ennätykselliset tämän mun postauksen myötä. Ja jotenkin näin jälkikäteen mä oon paljon ajatellut sitä, että kuinka käsittämätöntä, että toi ihminen, joka niin kuin on toiminut alalla pitkään, on niin kuin aikuinen ja huomattavasti iäkkäämpi, että hän kertoo mulle tällaisia neuvoja tai neuvoo mua tällä tavalla. Ihmisen, johon mun pitäisi niin kuin luottaa, jonka pitäisi tukea mua nimenomaan mun niin kuin blogin kirjoittamisessa, tai tavallaan hän tuki, mutta hän oli siis käytännössä, no tohon aikaan ei
blokkailla ollut mitään managereita, mutta hän oli siis lähempänä oikeastaan manageria. Hänen olisi ehdottomasti pitänyt neuvoa mua toisin. Mutta silloin mä vaan ajattelin, että okei, tai mä vaan mietin silleen, että onko tämä nyt oikein vai väärin, tai silleen, että tai toi vaan niin kuin sotki tosi paljon enemmän niitä mun ajatuksia sen suhteen, että onko tämä mun postaus nyt väärin. Mutta lopulta joku järjen ääni sai mut ymmärtämään onneksi vihdoin sen, että toi mun postaus oli ehdottomasti täysin väärin. Sitten mä kirjoitin postauksen, jossa mä pyysin anteeksi, ja mä kirjoitin siinä tällä tavalla. Pyydän siis julkisesti anteeksi koulun väeltä ja tytöltä, että menin henkilökohtaisuuksiin. Tossa anteeksi pyynnössä itsessään ei siis ollut vikaa. Mutta mä en todellakaan tiedä miksi, mutta mä päätin tässä kyseisessä samassa postauksessa, tässä anteeksi pyyntöpostauksessa sitten puhua myös blokkaajien sananvapaudesta. Ja mä kirjoitin tällä tavalla. Viime aikoina postausintoni on hieman laskenut, sillä blogini suosio on kasvanut. Yhä enemmän tuntuu, että en uskalla kaikkia tänne enää kirjoittaa. Harmi, koska juuri se on ollut yksi syy, miksi tämän blogin laitoin pystyyn 3 vuotta sitten? Se, että voin purkaa omaa olotilaa jonnekin. Vaikka mä edelleen itse asiassa pohdin vähän samanlaisia ajatuksia välillä ja allekirjoitan ton, mitä mä sanoin tuosta blokkaajien sananvapaudesta, niin siitä huolimatta mä en edelleenkään millään tasolla pysty käsittämään, että miksi ihmeessä mä olen päättänyt yhdistää tämän tuohon anteeksi pyyntöpostaukseen, koska eihän se liity mitenkään koko tähän niin kuin tuosta postauksesta tulleeseen kohuun. Mä veikkaan, että mä oon vaan todella naivisti ajatellut, että siinä kritiikissä, mitä mulle tuli, että siinä jotenkin kiellettäisiin mua jakamasta mun omia ajatuksia tai kokemuksia, vaikka siinä kritiikissähän yritettiin puhua mulle vaan järkeä, että mä en todellakaan voi mennä henkilökohtaisuuksiin ja kirjoittaa sillä tavalla muista ihmisistä, miten mä olin kirjoittanut. Se, mitä mä tekisin toisin tämän mun postauksen suhteen, olisi se, että mä en ylipäätänsä olisi kirjoittanut sitä mun postausta tolla tavalla, vaan sillä tavalla, miten mä oon nämä asiat kertonut teille nyt, jolloin mun ei olisi edes tarvinnut kirjoittaa sitä anteeksi pyyntöpostausta. Vaikka tämä postaus tai nämä postaukset hävettää mua kaikista eniten, niin mä haluaisin tehdä niistä tällaisen oman videon sen takia, että mä haluaisin kertoa nämä tapahtumat niin kuin ensimmäistä kertaa, miten ne oikeasti meni, niin kuin voi, kunpa olisin 2013 kertonut ne näin. Mä kuitenkin kannoin vastuun 100% silloin, ja mä kannan sen myös nyt, niin kuin tosta postauksesta tai näistä postauksista, ja oon älyttömän pahoillani siitä, että mitä mä kirjoitin siitä oposta, opettajasta ja tästä vuokralaisesta. Oikeasti se ajatuskin siitä, että ne on nähnyt tuon mun postauksen, niin se tuntuu oikeasti tosi pahalta, koska mä en itsekään haluaisi niin kuin lukea itsestäni sellaista tekstiä. Mä mietin pitkään, että laitanko mä tuota postausta enää näkyville, mutta mä halusin pistää sen lopulta näkyville tuonne linkin taakse sen takia, että mun kuuleman mukaan tuosta postauksesta edelleen keskustellaan keskustelupalstoilla. Siellä liikkuu huhua siitä, että mä olisin puhunut tuosta opettajasta, oposta ja vuokralaisesta heidän nimillä, joka ei siis pidä paikkaansa. Ja sen lisäksi se, että mä olisin kutsunut tuota opettajaa, joka ei siis myöskään pidä paikkaansa. Se on kuitenkin totta, että tosta koulusta, missä mä kävin haastattelussa, tai niin, miksi tämä nyt ikinä kutsuukaan sitä tilannetta, siitä liikkui tuohon aikaan arvauksia, mutta sitäkään ei pystynyt tietämään täysin varmaksi, mutta ne arvaukset lähti liikkeelle mun aiemman postauksen perusteella, missä mä puhuin eräästä pääkaupunkiseudulla olevasta koulusta. Ja vaikka sen koulun olisi sit saanut selvitettyä, niin siellä koulussa oli useampi alan opettaja sekä opinto-ohjaaja, joten niitä olisi niin kuin, tai niitä on niin kuin täysin mahdotonta selvittää, ja samoin tuota vuokralaista, niin häntäkään ei voi niin kuin mitenkään tunnistaa noitten niin kuin mun postauksien perusteella. Joku ehkä nyt miettii siellä, että no, mitä sitten tapahtui, tai miten lopulta kävi,
mun opiskelupaikan, mun asunnon ja kaiken muun suhteen. Eli sit maanantaina, kun mä olin tosiaan sen viikonlopun ollut siellä Oulussa, niin maanantaina mun ei auttanut kuin palata Helsinkiin, koska mulla alkoi työpäivä siellä PR-toimistossa. Ja mä en muista, että tuliks mä just silloin maanantaina vasta, mutta todennäköisesti mä tulin vasta silloin Helsinkiin, koska mulla ei ollut mitään paikkaa, että missä mä olisin voinut olla sen sunnuntai-maanantain välisen yön. Eli mä tulin sit junalla Helsinkiin sen mun matkalaukun kanssa, pakkasin tosiaan uuden matkalaukun mukaan sitten sieltä Oulusta, vaihdoin joitain tavaroita, puhtaita vaatteita laukkuun ja lähdin sit takaisin Helsinkiin. Ja menin sen mun matkalaukun kanssa taas töihin, koska ei mulla ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Eli se peräkärry, minkä kanssa mun piti tulla ja tuoda tavarat uuteen asuntoon, oli vaihtunut tähän matkalaukkuun. Kun mä sit saavuin sinne mun työpaikalle, niin mun pomo pyysi mut sivuun, koska hän oli nähnyt tuon mun postauksen, koska hänelle oli pistetty sähköpostia, tai hän oli saanut useamman sähköpostin, jossa toivottiin mulle potkuja sen mun postauksen takia. Pomo piti mulle sitten pienen puhuttelun, jossa hän sitten vain pyysi, että mä poistan heidän yrityksen nimen, eli tämän PR-toimiston nimen siitä mun postauksesta, vaikka mä olinkin maininnut sen vaan positiivisessa mielessä siinä postauksessa, niin silti he eivät halunneet, että se heidän yrityksen nimi tulee liitetyksi siihen postaukseen millään tavalla. Rehellisesti sanottuna se loppupäivä sitten menikin siellä töissä Facebookissa ja tällaisilla sivuilla, missä vuokrattiin asuntoja, koska sen lisäksi, että mä yritin etsiä itselleni kotia, niin nyt mun täytyy sen lisäksi myös etsiä itselleni paikka, minne mä menisin sitten illalla nukkumaan. Koska mulla ei ollut mitään paikkaa, mihin mennä sen työpäivän jälkeen. Vaikka etenkin sen jälkeen, kun me alettiin Valtterin kanssa seurusteleen, mulla tuli useampia kertoja käytyä pääkaupunkiseudulla ja Helsingissä, niin silti Helsinki oli mulle tosi vieras kaupunki, ja mä en juurikaan tuntenut Helsingistä ketään, että oikeastaan vaan joitain muutamia blokkaajia, koska mä olin käynyt jossain blogitapahtumissa. Yksi tällainen tuttu, jonka mä olin juuri silloin saanut, oli sitten Aino, eli Uino Aino. Mä olin siihen tutustunut, me oltiin muutamissa tapahtumissa nähty ja vapaa-ajalla nähty ehkä muutaman kerran, mutta me ei todellakaan tunnettu vielä niin hyvin, että ehkä olisi voinut vielä puhua kaverista, tai ainakaan niin hyvin, että olisi ollut ihan normaalia pyytää sit tai kysyä yöpaikkaa. Ja niin, no mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, mä olin vaan silleen, että en niin kuin, että ihan sama, että vaikka tää on vähän outoa ja ehkä vähän noloa ja näin kysyä sitten yöpaikkaa Ainolta, niin mun on pakko laittaa sille viestiä, koska ei tässä nyt hirveästi ole näitä vaihtoehtoja. Onneksi Aino otti mut kotiinsa, tai hän asui silloin Sampan kanssa ja yhdessä. Mä pääsin hänen luokse yötä, ja itse asiassa hauska fakta on se, että mä muistan, kun Sampa tuli kotiin, ja mä tyyliin olin siellä niin kuin Ainon sängyssä niin kuin nukkumassa Sampan paikalla siellä peiton alla näin, ja sit Sampa tuli silleen ja oli näin. Katsoi vaan tyyliin Ainoa, koska mä en tiedä, mun muistakseni mä en ollut nähnyt Samppaa koskaan aiemmin, ja sit Samppa katsoi tyyliin Ainoa silleen, kuka tämä vieras mies on, niin kuin sängyssäsi, ja mä olin vaan näin, hei, se olen minä, Janne. Ja sitten Samppa joutui sitten sohvalle nukkumaan, mutta niin, sain onneksi yöpaikan Ainolta, olen siitä edelleen erittäin kiitollinen. Sitten aamulla mä muistan, kun mä laittauduin siinä Ainon ja Sampan eteisessä, siinä oli sellainen iso peili, niin mä laittauduin ja vaihdoin vaatteet ja muuta, ja sitten mä laitoin kaikki mun tavarat taas kasaan ja sinne matkalaukkuun ja vetoketjun kiinni, ja sitten lähdin töihin sen mun matkalaukun kanssa taas jälleen kerran. Se oli kyllä aina niin kuin jotenkin yhtä noloa mennä sen matkalaukun kanssa sinne työpaikalle, koska kaikki katsoivat mun matkalaukkua silleen hieman ihmeissään. Sitten mä taas siellä työpäivän ohessa yritin etsiä sekä sitä kotia itselleni, että taas yöpaikkaa seuraavaksi yöksi, että mihin mä pääsen nukkumaan. Ja mä en muista niin kuin montako päivää tätä rumbaa niin kuin jatku, mutta mä muistan, että mä olin silloin lifestyle-blogia kirjoittavan Joannan luona yötä, ollut jo muutaman päivän, ja mä olin niin kuin aivan loppu tohon tilanteeseen. Se oli tosi stressaavaa ja pelottavaakin, että niin kun aina aamulla heräs onnellisena siitä silleen, että ihanaa, että mulla on ollut yöpaikka, että missä nukkua, mutta
mutta sitten niin kuin samalla hetkellä tajus sen, että okei, että, no, että missä mä nukun sitten sen seuraavan yön. Mä muistan sitten, että kun mä olin lähes tuolta Joanan luota ja taas pakannut tavarani siihen matkalaukkuun ja pääsin Joanan luona myös suihkuunkin, niin mä muistan sitten, kun mä olin lähdössä taas yksi aamu töihin ja sitten mä kävelin sitä Hämeentietä ylöspäin, kun se on kuitenkin vähän silleen, siinä on vähän niin kuin sellainen mäki, kun menee sinne Sörkän metroasemalle päin, minne mä olin menossa. Ja sitten mä menin sen mun matkalaukun kanssa. Sitten mä muistan sen tilanteen oikeasti niin elävästi, kun mä oon sen mun matkalaukun kanssa ylittämässä suojatietä. Ja siitä mun matkalaukusta lähtee rengas irti. Se rengas vaan lähtee valumaan sitä Hämeentietä silleen alaspäin. Ja mä katson sen renkaan perään silleen, että tämä ei vaan voi olla todellista. Ja mä olisin oikeasti, mä olisin siis romahtanut itkemään siihen keskelle suojatietä, jos mä en olisi oikeasti huomannut niin kuin, kuinka säälivällä ilmeellä, mä oikeasti niin kuin tunsin sen, kuinka säälivällä ilmeellä siinä risteyksessä oleva autoilija katsoi mua sieltä niin kuin sen niin kuin ikkunasta, kun mä vaan, siis mä olin oikeasti silleen, niin kuin, että tämä matkalaukko on niin kuin kaikki, mitä mulla on. Ja sekin perkele hajoaa. Mutta sit mä vaan niinku hengitin syvään ja olin vaan silleen, että menisin sanoa, että mietin silloin, että kyllä kaikki selviää, mutta mä en todellakaan ajatellut silloin sillä tavalla. Mä vaan olin silleen, että tässä ei nyt ole niinku muut vaihtoehtoa kuin, että mä menen sinne töihin. Mulla ei ole aikaa nyt itkeä tässä. Ja sit mä, onneksi niinku matkalaukussa oli kuitenkin 3 rengasta. Sitten jäljellä vielä, niin sitten se pystyy silleen kuitenkin vetämään. Mutta silloin mua niinku erityisen paljon kyllä hävetti mennä sen matkalaukun kanssa, kun se matkalaukku oli muutenkin tosi surullisen näköinen, mutta sitten sen jälkeen, kun sit lähti rengas irti, se mun pieni matkalaukku oli vielä surullisempi näky, kun mä tulin töihin. Vihdoin mä sitten lykästi asunnon suhteen, nimittäin jälleen kerran tori.fin kautta eräs nuori nainen otti puhun yhteyttä, ja hän halusi vuokrata oman asuntonsa mulle, koska hän itse oli lähdössä 3 kuukaudeksi pohjoiseen. Ja mä olin silleen, että tää tuli niinku sopivaan hetkeen, koska mulla ei ole enää ketään, kenen luoksi mennä yöpymään. Mulla tuli tästä naisesta heti tosi oudot fiilikset, jo ihan niinku siitäkin syystä, että hän ei halunnut tehdä minkäänlaisia vuokrasoppareita, mutta mulla tossa tilanteessa ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, joten mä sitten päätin ottaa sen asunnon 3 kuukaudeksi, koska mä vaan mietin, että okei, no, että kyllä mä niin kuin tässä asunnossa 3 kuukautta pystyn asumaan, ja loppujen lopuksi mä itse asiassa viihdyin siinä asunnossa yllättävän hyvin. Mutta tähänkin siis liittyy mutta. Sitten mä aloin saada, tai niin kuin postiluukusta alkoi tulla perintätoimistosta tai eri toimistoista kirjeitä. Ja ne oli siis osoitettu tälle mun vuokranantajalle tai vuokranantajalle. Kerron tästä kohta myöhemmin lisää. Mutta nämä kirjeet oli siis osoitettu hänelle. Ja mä olin tietenkin ihan hädissä, niin mä ajattelin silleen, että okei, että hän on varmaan unohtanut maksaa jonkun laskun, että mä otin niinku heti yhteyttä siihen, koska mä olin vaan silleen, että apua, että mä olisin itse ihan silleen, että mä olisin heti tietää, että jos mun joku lasku olisi mennyt perintään, niin että jos mä olen vaikka unohtanut jotenkin vaan maksaa sen. No, sit mä otin niinku härissäni yhteyttä tähän mun vuokranantajaan, ja hän oli silleen, että laita ne vaan sinne jonnekin kaappiin, tai heitä roskikseen, ja näin, ja mä olin vaan silleen, että okei, no ehkä mä pistän ne kuitenkin sinne kaappiin, mutta samaan aikaan mä mietin silleen, että mä tuun asuin tässä asunnossa 3 kuukautta. Eli tää mun vuokranantaja ei aio maksaa näitä laskuja 3 kuukauteen. Ja kuten olettaa saattaa, niin näitä perintäkirjeitä tuli vaan lisää ja lisää postiluukusta luonnollisesti, koska tää mun vuokranantaja ei maksanut niitä edellisiä laskuja pois. Joten sit nää toimistot vaan peri niitä uudestaan. Yhden kerran tämä mun vuokranantaja kuitenkin pyysi, että mä avaisin yhden hänen laskunsa, ja tämä lasku oli siis vuokralasku. Ja hän pyysi laittamaan tästä laskusta hänelle kuvan, ja mähän luonnollisesti totta kai niin kuin näin sitten, että mitä siinä laskussa oli, ja sillä hetkellä mä tajusin sen, että tämä nainen on siis jälleen vuokrannut mulle asuntoansa, eli hän ei siis itse omistanut tätä asuntoa, missä mä asuin. Ja tämä yritys, joka oli tämän mun vuokranantajan vuokranantaja, niin
hän ei, tai tämä yritys ei yleensä niin kuin anna jälleen vuokrata asuntojansa, ja tämä nainen ei just halunnut tehdä mitään soppareita tai muutakaan, joten mä siis tajusin tuolla hetkellä, että mä oon laiton vuokralainen. Toinen asia, mitä mä tajusin, oli se, että tämä nainen pyysi multa 200 euroa korkeampaa vuokraa kuin mitä hän itse oli maksanut siitä asunnosta, ja tämän lisäksi tämä nainen itse siis myös nosti asumistukea tästä asunnosta. Eli tämä nainen teki aika muhevaa voittoa sillä asunnolla saman aikaan, kun mä itse sain pelätä sitä, että ulosottomies ilmestyy sinne oven taakse ja vie tämän naisen omaisuuden ja samalla myös mun omaisuuden, tai että tämä mun vuokran tai mun vuokranantajan vuokranantaja tulee heittämään mut pihalle sieltä asunnosta ja ylipäätänsä niin kun mä jo oikeasti valmiiksi mietin sitä silleen, että miten mä, tai miten mä niin kun selitän tämän tilanteen, että miten, miksi mä asun tässä asunnossa, jonka virallinen vuokralainen mä en oo. Siis oikeasti mua niin kun pelotti aina se, että mun oven taakse, että sinne kohta ilmestyy joko se oikea vuokranantaja tai sit ulosottomies, tai poliisit, tai kaikki näistä, koska mä en olisi ollut ihmeissäni, vaikka näin olisi käynyt, koska se mun vuokranantaja ei maksanut laskujaan, joten niinhän siis sitten yleensä käy. Heinäkuussahan sitten kävi sillä tavalla, että mä olin Roskildessa, Tanskassa siis, sellaiset festarit, aika isot festarit, missä itse asiassa just tuona vuonna Rihanna esiintyi. Niin mä olin siellä Valtterin kanssa, koska mä tein yhteistyöt erään kamerabrändin kanssa ja ne lennätti meidät tonne Roskilde-festareille. Meillä ei ollut mun vuokranantajan kanssa, tai mulla ei ollut sovittuna hänen kanssaan mitään tarkkaa vuokranmaksupäivää. Ja koska mä olin ollut tuolla festareilla, niin mä en ollut maksanut mun heinäkuun vuokraa, koska noi festarit oli 30.6.-3.7. Ja mulla ei ollut tuon reissussa mukana mun pankkitunnuksia, joten mä en pystynyt maksamaan mun vuokraa. Se taisi olla sitten 2.7, kun mun vuokranantaja laittoi mulle viestiä, että mä en ole maksanut mun vuokraa, ja mä sanoin, että hei, että mä maksan sen 4.7, kun mä olen varmasti kotona, että mä voin maksaa sen niinku just yli huomenna, että mä oon nyt täällä Roskildessä festareilla, että mulle täällä pankkitunnuksia mukana, ja että mä maksan sen heti yli huomenna, kun mä pääsen täältä kotiin. Niin kun selitin tämän tosi silleen asiallisesti hänelle siinä viestissä, mutta tältä vuokranantajalta alkoi tulla kaiken näköisiä viestejä. Tämä mun vuokranantaja muun muassa sanoi, että hänen kaverilla, joka asuu siinä melkein naapurissa, on avain tähän asuntoon, mistä mä asun, ja että hän käy sieltä takavarikoimassa kaiken mun omaisuuden tai arvokkaan omaisuuden. Mä tietenkin järkytyin tästä, koska mä olin itse just silloin Tanskassa. Mä tiesin, että mä en pääse nyt sinne mun kotiin. Mä aloin niinku miettiä, että okei, nyt tää nainen, että nyt se aikoo ryöstääkin mut ja myydä kaiken mun omaisuuden, koska mulla oli siellä just arvokasta tavaraa, kannettavaa tietokonetta, mulla oli tohon aikaan jo useampi kamera, tällaisia asioita, mitä on niinku oikeasti helppo myydä. Niin mä aloin miettimään, että okei, nyt tää nainen aikoo myös ryöstää mut. Mutta lopulta jotenkin tämä nainen sitten rauhoittui ja hän laittoi mulle sitten viestiä, että okei, niinku, et maksa sitten heti, kun olet Suomessa. Ja mä olin silleen, että okei, huh, että asia järjestyi, mutta mua silti pelotti, että tällaisen ystävällä on oikeasti avain sinne asuntoon, missä mä asun. Ja itse asiassa tuon loppureissun ajankin mä mietin silleen, että okei, että koska se kuitenkin rauhoittui se nainen niin nopeasti tai tälleen, niin mä aloin miettimään sitä, että okei, että, niin kun, että onhan kaikki varmasti silleen ok. Kun mä aloin miettimään sitä, että entä jos se sit kuitenkin käy niin kun ryöstämässä tyyliin kaiken mun omaisuuden sieltä ja myy sen, ja että onkohan mulla enää edes siis asuntoa, mihin mennä. Et mä aloin oikeasti niin kun miettiä sitä, että mitäköhän mulla on Suomessa vastassa, mutta kaikki oli sitten tosiaan niin kun lopulta hyvin sen suhteen. Ja mä en itse muista, että oliko tämän jutun yhteydessä vai sit myöhemmin, kun uudestaan me hieman otettiin yhteen tämän mun vuokranantajan kanssa, koska hän yhtäkkiä vain ilmoitti, että hän tuleekin 2 tai niinku 2 viikon päästä kotiinsa, että mun täytyy muuttaa pois. Ja mä olin silleen, me ollaan sovittu 3 kuukauden vuokraajasta, että en mä niinku 2 viikossa yhtäkkiä vaan pysty
löytämään itselleni asuntoa. Olin ollut siinä tilanteessa aiemmin ja todennut sen, että se ei todellakaan onnistu kahdessa viikossa, vaikka mä olisin paikan päällä Helsingissä sitä asuntoa katsomassa. Vaikka mä viihdyin tuossa asunnossa yllättävän hyvin, niin kyllä se oli myös aika pelottavaa asua siinä asunnossa, kun ei oikeasti voinut tietää, että milloin just ne ulosottomiehet tai poliisit tai vuokranantaja on siellä oven takana, niin kuin se oikea vuokranantaja. Ja samoin mä myös pelotti se mun vuokranantaja, että milloin se on siellä oven takana ja tulee vaan silleen ovesta sisään ja ilmoittaa, että ole hyvä ja poistu niin kuin hänen asunnostansa. Ja sit samalla sai pelätä, niin kuin, että milloin tää sen ystävä käy sieltä takavarikoimassa mun tavaroita, tai että jos hän käy vaikka varastamassa sieltä tavaroita ja muuta, mikä oli niin kuin tossa tilanteessa oikeasti ihan aiheellinen pelko, niin sitä kyllä mietti niin kuin joka päivä. Etenkin silloin, kun meni kotiin, niin mietti silleen, että onkohan siellä kaikki tavarat tallessa. Ja muistaakseni mä taisin välillä jopa piilottaa tyyliin mun läppäriin ainakin mun vaatekaappiin, niin kuin siltä varalta. Mutta kuten sanottu, mä olin silti onnellinen siitä, että mun ylipäätänsä on asunto ja paikka, minne mä voin mennä nukkumaan mun työpäivän jälkeen, ja mun ei tarvi enää kiertää se mun matkalaukun kanssa niin kuin ympäri Helsinkiä. Mutta, tää on nyt siis varmaan ensimmäistä kertaa positiivinen mutta tämän videon ja tämän tarinan aikana, mutta siis elokuussa mä löysin sitten ihan täydellisen vuokranantajan itselleni, ja hän oikeasti tuntui enkeliltä näiden aiempien kuukausien jälkeen, koska hän oli siis tällainen keski-ikäinen nainen Oulusta. Mä niin kuin muistan, kun mä menin sinne vuokran allekirjoitustilanteeseen Helsingin Herttoniemeen, niin tämä nainen oli keittänyt kahvit ja hakenut paistopisteeltä pullat ja leivät, ja mä muistan, kun hän sanoi silleen, että mistä hän oli niin kuin hakenut, tai että mistä paistopisteeltä hän oli hakenut ne pullat, ja sanoi, niin kuin, että kannattaa käydä hakemassa sieltä, että siellä on niin kuin tosi hyvä paistopiste, ja me juteltiin muutenkin niin kuin kaikesta niin kuin elämästä ja näin, niin se oli jotenkin, mä olin vaan silleen, että mä en niin kuin kestä, että jotenkin niin kuin tällaista tasapainoista, jotenkin tasapainoinen ihminen, niin kuin, tai jotenkin se niin kuin hetki oli vaan sellainen, että mä niin kuin tarvitsin sitä todella paljon, niin kuin sitä. Varmaan siinä meni joku tunti tai kaksi. Se hetki oli mulle tosi niin kuin tärkeä siihen aikaan. Ja mä muistan sitten, että silloin mun muutto kuukautena, niin mulla oli myös synttärit ollut siinä samassa kuussa. Niin sitten tää nainen, kun mä muutin, vaikka mun synttärit oli niin kuin elokuun alkupuolella, ja mä muutin muistaakseni vasta elokuun loppupuolella, niin hän oli ostanut mulle synttärilahjan ja kirjoittanut kortin. Mä muistan edelleen, ja se on edelleen tuolla tallessakin, niin se oli sellainen söpö Finlaysonin pyyhe, keittiöpyyhe, ja sitten muistan, että siinä oli myös jotain muutakin muistaakseni ehkä, ja sitten siinä oli sellainen kortti, että paljon onnea, että huomasin, että sulla on syntymäpäivät tässä ollut niin kuin elokuussa, ja sitten myöhemmin, kun mä olin asunut tuossa asunnossa jo jonkun aikaa, ja mä sitten jouduin kysymään tältä mun vuokranantajalta, että hei, että voisiks mä niin kuin maksaa vuokran niin kuin pari päivää myöhemmin, että mun täytyy odotella palkkaa, että mä pystyn niin kuin maksamaan sen vuokran, että mulla on nyt vähän tiukkaa rahassa ja näin, niin hän oli silleen, että totta kai, mutta sen lisäksi tää mun vuokranantaja niin kuin oli silleen, että hän laskee mun vuokraa satasella niin kuin tästä eteenpäin joka kuukausi, koska niin kuin hänelle toi raha ei ole iso raha, mutta hän tietää, että mun ikäiselle nuorelle se on todella iso raha. Ja mä olin vaan silleen, että oikeasti tämä ei voi enää oikeasti olla todellista. Että niin kuin, mistä taivaasta tämä ihminen on saapunut mun elämään. Sitten kun oli mennyt vuosi siitä, kun mä olin ollut siinä epämiellyttävässä tilanteessa, niin kuin lievästi sanottuna epämiellyttävässä tilanteessa siellä koululla, jonne en sitten päässyt opiskelemaan. Ja näin jälkeen mietittynä mä oon kyllä miettinyt sitä paljon, että tietyllä tapaa se on oli niin kuin varmaan hyvä asia sit loppupeleissä jollain tasolla ehkä. Se, että kuitenkin opettajakin vaikuttaa tosi paljon sit siihen opiskeluun ja siihen motivaatioon. Niin sitten kun mä mietin sitä, että jos se opettaja olisi sit ollut mun opettaja ja suhtautunut muhun samalla tavalla, sitten kun mä olisin ollut sen oppilaana, niin mä en tiedä, niin kuin, että minkälaisilla papereilla mä olisin sitten sieltä koulusta valmistunut. Joten kun tästä oli kulunut vuosi, niin mä olin kerännyt tarpeeksi itsevarmuutta ja mä päätin pistää Valtterin kannustuksesta viestiä erääseen kouluun, toiseen kouluun Helsingissä, että olisiko mun mahdollista päästä sinne jatkamaan opiskelut loppuun, ja selitin ton koko tilanteen,
että mikä mulla oli opiskelujen suhteen, ja mä olin aivan varma, että tän vastaa niin kuin kielteisesti, ja että mä en todellakaan pääse sinne jatkamaan mun opiskeluja, mutta mä olin silleen, että no, että yritetään nyt kuitenkin niin kuin laittaa viestiä. Ja sitten kun mä pistin viestiä sinne, niin mä odotin, että sieltä tulee varmaan samanlainen lyttäys sitten, kuin sieltä aiemmasta koulusta. Ja sitten mua pyydettiin käymään siellä koulussa paikan päällä, ja mä ajattelin niin kuin tällä kertaa, että okei, tällä kertaa mä oon menossa haastatteluun, ja mä otin sitten taas kaikki niin kuin mahdolliset tällaiset vihkoset ja portfoliot ja kaikki mahdolliset, mitä mulla on, niin sinne mukaan. Ja mä en ole varmaan koskaan ollut niin ahdistunut kuin mitä mä olin silloin, koska mulla oikeasti nousi ne vuoden takaiset niin kuin fiilikset pintaan ja se tilanne, niin kuin, missä mä olin ollut, ja niin kuin mua pelotti tosi paljon mennä sinne, koska mä mietin, että, no, että jos siellä niin kuin odottaa varmaan taas samanlainen niin kuin vastaanotto. Sitten kun mä menin sinne, niin tää opettaja otti mut vastaan, ja se opettaja oli silleen, että no niin, että mennäpäs katsomaan paikkoja. Sitten hän vei mut tänne luokkaan, missä oli tää ryhmä, minkä kanssa mä sitten alkaisin opiskelemaan. Ja sitten kun mennään sinne, niin sitten se opettaja on silleen, että no, että sä voit itse istua niinku tossa, ja että mulla on niinku toi lukujärjestys sulle, että mun täytyy käydä se tulostaamassa, niinku että mä oon sen niinku tehnyt, mutta mun täytyy käydä tulostaa se sulle, niin mä oon tehnyt sulle oman lukujärjestyksen. Ja sit se oli silleen, että tässä nyt loppupäivä meneekin näissä ja näissä jutuissa, että tässä on nyt tää ryhmä, kenen kanssa alat nyt opiskelemaan, ja hän oli olettanut tai ajatellut, että mä alkaisin niinku, että mä jäisin niinku sinne, että mä olisin tullut niinku viettämään mun ekaa koulupäivää. Mulla meni niinku sanat ihan sekaisin, koska se oli ajatellut sillä tavalla, ja mä olin ihan silleen, että en mä voi nyt aloittaa opiskeluja, että mulla on niinku, mä en ollut järjestänyt mun elämää yhtään niinku sillä tavalla, mulla oli töitä, ja mulla oli itse asiassa se niinku sovittuna just, että kun mä menen käymään vaan siellä koulussa, mä ajattelin, että mulla menee joku tunti pari siinä, niin mulla oli siis töitä sen jälkeen, ja mä olin sille opettajalle, että mä ajattelin, että mä aloittaisin syksyllä, jos mä ylipäätänsä pääsisin tänne opiskelemaan, ja sit se oli silleen, että mä ajattelin, että sä niinku aloitat nytte. Että mä ajattelin, että sä tulet niinku ensimmäiseksi koulupäiväksi tänne nytte, niinku jäät tänne opiskelemaan, että sä vaikutat niinku hyvältä. Ja niinku sillä oli ylipäätänsä ihan täysin niinku erilainen suhtautuminen niinku kaikkeen mun saavutuksiin, mitä mä oon tehnyt, kuin mitä siellä edellisessä koulussa oli. Ja se otti niinku, tai koki ne kaikki, mitä mä oon tehnyt, niin tosi niinku positiivisella tavalla. Ja se oli silleen ihan innoissaan, että jos hän saa mut niinku siihen ryhmään saa opiskelemaan ja näin. Ja sitten lopulta me siis sovittiin, että mä sitten syksyllä aloitan opiskelut, koska mä olin näin ajatellut ja järjestänyt myös mun elämän sillä tapaa, että mä sitten syksyllä jatkan opiskeluja. Tämä koko kokemus on kasvattanut mua kaikista eniten, tai ainakaan mä en ole yhden niinku vuoden aikana koskaan oppinut niin paljon kuin ton vuoden aikana. Ylipäätään mä opin sen, että miten mä voin kirjoittaa muista ihmisistä julkisesti tai ylipäätänsä, tai ylipäätänsä, että miten on ok ajatella muista ihmisistä tai kannattaa ajatella muista ihmisistä. Ei ole mitään järkeä käyttää omaa energiaansa muiden ihmisten haukkumiseen tai mustamaalaamiseen, vaikka se sitten tapahtuisi tuolla oman pään sisällä, koska sen voi käyttää sen ajan paljon ja sen energian paljon johonkin rakentavempaan. Mä oon oppinut myös sen, että tällä alalla kuulee tosi paljon niin kuin ympäriltä mielipiteitä, mutta ja niitä on niin kuin hyvä kuunnella, mutta niiden ei saa antaa liikaa vaikuttaa niihin omiin tekemisiin ja päätöksiin ja ylipäätänsä ajatuksiin, vaan on tosi tärkeää miettiä sillä lailla, että millainen ihminen itse on ja millainen haluaa olla, koska kuitenkin loppupeleissä mä itse teen ne päätökset, ja mä myös kannan sit vastuun niistä päätöksistä. Tän lisäksi mä oon oppinut tekemään kaikesta, aivan kaikesta, virallisen sopimuksen, ja olemaan myös tosi tarkkana sopimuksien kanssa. Kokonaisuudessaan tää kokemus on opettanut mulle tosi paljon suhteellisuuden tajua myös, ja se, että kun oikeasti ne mun unelmat oli ihan käsin kosketeltavissa näin, ja sinne kaikki vietiin multa, niin se opetti tosi paljon myös niin kun suhtautumaan niihin vastoinkäymisiin. Aina, jos on joku asia, joka tuntuu siltä, että tästä mä en oikeasti selviä, niin mä mietin sitä hetkeä, kun mä olin oikeasti rojahtaa
siihen suojatielle sen mun matkalaukun kanssa. Oikeesti ihan kaikella, niin ihan kaikki oikeesti lopulta järjestyy. Ja niin, no ihan hyvin lopulta mullekin kävi. Mä sain asunnon ja todella ihanan vuokranantajan sitten loppujen lopuksi. Ja mä sain opiskelupaikan ja pääsin ihanan opettajan oppeihin. Ja se mun viimeinen vuosi meni tosi hyvin. Mä pääsin Mert Otsamolle harjoitteluun, mikä oli kans yhtiä mun niin kun sellaisia unelmia, tai sellaisia unelmia, mistä mä en osannut edes unelmoida. Niin se oli tosi niin kun merkittävä juttu mulle. Ja sitten sen lisäksi mulla on uusi matkalaukku nykyään, jossa on 4 rengasta. Vaikka mä jossain vaiheessa mietin, että mulla ei ole yhtään mitään, että mä oon oikeasti menettänyt kaiken. Mulla ei ole kotia, mä oon asunnoton, mulla ei ole opiskelupaikkaa, mulla ei ole niin kuin mitään. Niin lopulta kaikki kuitenkin järjestyi yllättävän hyvin tai niin kuin paremmin, mitä mä osasin edes toivoa. Jos tykkäsit tästä videosta ja tahtoisit, että mä tekisin sen toisen osan, missä mä kertoisin niistä muista asioista, mitkä mä tekisin toisin somessa, niin pistä tälle videolle peukku ylös ja muista tätä mun kanava. Ja toivottavasti tää video oli teistä mielenkiintoinen ja niin kun, en tiedä. Toivottavasti tää video antoi teille jotain. Musta oli ihana päästä niin kun kertomaan ylipäätänsä noi niin kun tapahtumat, mitä tapahtui tuolloin 2013-2014, mutta myös niin kun kertomaan noita ajatuksia tosta postauksesta, mitä mulla on nykyään, ja tosiaan se postaus löytyy tuolta alta kuvauksesta linkattuna, jos haluatte sen käydä lukemassa. Me nähdään ensi videossa, se on moi moi!